tonttu. Täällä on muutama. Oikein kovasti tervetuloa tänne. Nyt ensimmäistä kertaa pitkän aikaan pidän konsertin näiden konservatorian pienimpien harmonikkasolistien ja taitajien kanssa. Ja meillä on tää porukka niin komeen näköinen, että kylläpä tätä passaa esitellä. Ja nämä esiintymisethän on meille tuiki tärkeitä niin ryhmässä, porukassa, jossa me opitaan tutustumaan toinen toisiimme, ryhmäydytään ja saadaan uusia kavereita ja opitaan kuuntelemaan soitossa sitten sitä kaverisoittoa, kuin että sitten solistisestikin uskalletaan jonakin päivänä nousta lavalle. Ja soitto, jos mikä, antaa monenlaista iloa ja hyvää mieltä, joskus vähän ikävääkin mieltä, mutta se kuuluu elämään. Ja nyt kokeillaan sitten tämmönen oma konsertti. Ja ensimmäinen kappale on Tuit tuit tähtinen. Mennään kaksi kertaa. Valmistaudutaan jo tulevaan sitten tuonne meidän Harmonikan Monet kasvot -tapahtuma, joka on tämmönen 86. vuosi järjestää tämmöistä maakunnallista taiteritapahtumaa. Osalle pienistä se on kyllä ihan uusi juttu, osalle se on sitten jo aika moneskin kerta. Ja siellä me tullaan esittämään tällä porukalla, johon minä kasaan teille sitten